No niin, nyt tässä näkyy kädet yläpuolelta ja tässä mä näytän uudestaan pari asiaa. Jos sit peukalo unohtuu tänne koskettimien ulkopuolelle, niin älä käännä rannetta näin mutkalle sisäänpäin, vaan siirrä koko kämmen kunnolla koskettimien yläpuolelle näin. Joskus auttaa pelkästään se, että käyristää pitemmät sormet. Muista muutenkin, että ranteen ei pitäisi mennä mutkalle sivusuunnassa, vaan se pysyy melko suorassa samassa linjassa kyynärvarren ja kämmenen kanssa. Ja tässä mä näytän vielä tämän käsien lievästi vinon asennon. Ei siis aivan näin, vaan yleensä vähän näin. Tässä asennossa peukalon on vaivatonta päästä tuonne kämmenen alle ja muutenkin tämä on kaikin puolin ergonomisempi asento.